Raatikainen, huomenta. Ja tässä ollaan omalla autolla ajossa ja kävin tuossa Poitsun viemässä tuonne meidän Virmannin työntekijän tykö, kun se lähti tuonne Pohjoisiin päin, niin se pääsee samassa kyyvissä mummulaan hiihtoloman viettoon ja nyt ajattelin ajella kotiin vielä vähän aamukahvia mieleskelleen ja sitä tuli tuossa viikonloppuna vähän lunta, niin meillä oli semmonen vähän laiskempi viikonloppu, että otettiin niin levon kannalta. Mäkin olin eilen bokserit jalassa koko päivän. Töllötin kämpillä ja pojan kanssa vähän touhuttiin siinä ja pelattiin pleikkarilla Farming Simulatoria. On pojalla semmonen peli, niin sitä tosiaan pelailtiin eilen tuossa melkein päivä ja minäkin olin bokserit jalassa ja otettiin koko oikeastaan viikonloppu sillä levon kannalta, että se on ollut kaikkia juttuja mammalla, että minulla niin tällaisten, niin nyt lähti sitten poika mummulaan todennäköisesti viikoksi hiihtoloman viettoon ja ei kai siinä sen kummemminko. Näin. Katellaanpa tässä, pitää lähteä aamukahvia vielä hörppiin tosiaan ja sitten jos sitä alkas lapioimaan sen pihaa auki ja sitten pitäisi käydä kaupassa tuossa ja jap. Niin. Jotain vähän syömispuoltakin varmaan haaveilla tuossa ja en tiedä tänään kattoko lauhakeli muuten, niin jos tänään sitä vähän jokkissivikkiäkin siinä innostus pajottelee, mutta tekastaa ensin nuo lumihommat tosta pois alta ja vähän tämmösiä ja mietin tässä mullakin on pari päivää vapaata, että sitä ulkosaunaa tänään vähän lämmäyttäisi ja semmoista, että ottaa itekin vähän sillai loman kannalta kuitenkin vielä, mutta tehdään noita juoksevia hommia tuossa kotona, ettei pääse koko paikka ihan rempsahtamaan. Joo, tässä lumityöt aloitettu ja näin on vaan raskasta lunta, kun aika märkää, mutta ja sitten kun sitä satoo viikonloppuna ihan kohtuudella, niin näin, mutta ihan hyvä olo, kun aina tulee kun touhua. Se on se aloitus kaikista pahin, mutta sitten kun pääsee touhuaan, niin siitä se lähtee pikkuhiljaa. Todii! Nyt ois lumet kolattu ympäri ämpäriä. Risteekö kaikki, niin lapiolla ja kolalla. Koko piha. Meni siinä joku tiima, kun oli helkatin raskasta lunta, mutta se ois siinä. No? Mä menen näyttää sun rakennelmaa. Tyttökin tuli sitten tänne ulos ja se on touhunut täällä tämmösen lumiukkosysteemiä. Mitä se on täällä tehnyt? Tämmöstä jotakin touhunnut. Jonko tämmösen jutska. Se on hyvä, että touhua. Ja nyt ois lume pois ja näin. On vaan lämmin olossa. Se oli päivän punttileireeni siinä. Meidän pitää lähteä käymään vähän päästä kaupassa ja sitten tehdä ruoka tänään ja Kyllä tuli semmonen olo tuossa kola, että taitaa olla tältä päivää vielä siviikkiprojekti levähtää ja jos tää huomenna vähän. Se oli poika kaatanut noita puita, niin että huomenna ne pilikkos tuohon siistiksi valmiiksi ja niin siistiksi pilikkos ne ja sitten vähän jos hitsailis tota siviikkiä. Kyllä tuntuu siltä, että tänään on vähän mehut tällä. Ei ole pitkään aikaa nyt tarvinnut kolon noita paskakelejä, niin varmaan kuukauteen viimeksi kolaan. Kohta kuukausi on perhänä sitä, kun viimeksi tehnyt lumitöitä tällä. Näin ja nyt tää märkä lumi, niin vähän tuosta kylmiltään vetäis. Kun mä oon niin urheilullinen muutenkin, niin otti kyllä vähän jäsenille, mutta ei se haittaa, se on hyvä. Tuli vähän urheiltua, vähän aikaa hengähtää ja lähteä syömään pari leipää ja sitten lähteä käymään kaupassa ja sitten tehdä oikeaa ruokaa.
niin, pikkupäivä suihku otettu ja lähdetään käymään kaupassa ja sen jälkeen sitten kevästään on päätetty, että tänään meillä on pizzapäivä ja pizzaa hakia ja tälleesti ja huomenna ollaan sitten tytön kanssa kahdestaan tässä kotosalla, niin ajateltiin, että jos huomenna sitten vähän tekis puuhommia ja sitten jos Hondaa pohjaa hitsailis sisäpuolelta loppuun, niin sitä saisi sitten alkaa käänteleen kylelleen. Ja sitten oli vähän tässä tämän viikon aikana ajatuksena, että kävis sen elinluovuttaja hakkeen tuohon se Opelin pihalle, niin sitä pääsis loppuviikosta sitten purkaamaan ja tälleesti. Mutta nyt me lähdetään käymään Iisa hakkeen pizzaa ja tälleesti. Onko hyvää tikkaria? No niin. Niin, on se viikonlopun tunne, kun hakkee pizzaa. Ei se ole maanantai. No maanantaikinhan voi olla vähän niinku viikonloppu. Kerran on vapaa päivä. Näin on pizzat kyytissä. Frutti di mare. Aurajuustolla. Mammalla oli Iskender ja meillä on salkkari. Viikonlopun salakkarit aletaan katteleen tässä. Nami nami. Niin pieneen mieheen meni iso pizza. Niin nyt on maha niin täynnä, että nyt on valla. Meni koko pizza. Oikeastaan tämä päivä ei ollut sellainen kummosempi. Sisäsauna lämmitettiin. Ja nyt ollaan tytön kanssa iltapalalle. Mamma meni jo nukkumaan ja sillä on huomenna töihin. Ja tyttö jätti mulle nämä jämäpizzat, mitä se ei itse syö, niin mä syön nämä. Tämmöset, se syö tällainen aina. Niin semmonen, mutta huomiseen päivään siirrymme. Niin, ja se on Rallikumiraatikainen huomenta ja täällä on aamupäivä aloitettu tiistaita ja mä oon laittanut kämpä kondikseen ja sitten mulla on tuolla hiilet allaalla, kun polti pikkupesällisen puita ja sitten nui. Meillä oli roskia kertynyt aivan hirviä läjää, kun nyt on ollut niin lauhaa, niin en oo kehannut lämmittää uunia muutamaan päivään, niin tosiaan niin on käynyt pari viikkoa sitten viimeksi lämmitetty, niin nyt sitten poltin pesällisen ja nuoko meillä kertynyt noita pahvipurkkeja ja kaikkia tonne roskia, mutta ei oo enää kuin pitstonen laatikko jäljellä tuossa ja näin, ja kämppä olisi muutenkin imuroitu ja sitten tyttären kanssa päästiin tuossa, silläkin oli huone melko kaoottinen, niin siivastiin huone tyttärellekin ja täällä se kattookin jotain ohjelmaa ja tällainen. Ja nyt olisi sitten tarkoitus lähteä käymään tupakalla. Sitten mamma antoi mulle taas tämmösen kiekkotehtävän, niin käydä porraan muutaman kiekkoon reijät. Se oli laittanut valmiiksi reijan paikat siihen ja se saa tehdä niitä hyllyjä, sillä onkin tuolla narut valmiina jo roikkuu pian. Tällain, niin tästäpä se on päivää jatkettava ja roskat viiä portailta ja tyhjentää tuhkakupit vielä ja näin, niin täällä on sitten kivempi asuskella ja olla. On vähän pakkaskeli tänään. Näin ja tälleesti, niin kattoo sitä tänään. Saisi aikaiseksi täältä. Täällä on tämmönen. Sitten tämä on niinku hypännyt tämä jutska ylös, niin jos tänne sais vähän lisää tavaraa tehtyä. Ja täältäkin näköjään irvistää. Tää irvistää vähän joka paikasta tämä auto. Niin. Jos ois tänään aloittaa tätä peräpäätä, mutta mulla on tässä kyllä vähän tätä pihasiivoushommaa ja puuntekuakin ois, että pitää vähän katsoa, että
onko tänään semmonen niinku muuten ulkoilupäivä, että vähän siistitään paikkoja ja noita puuhommia. Tuo mua häiritsee tuo vitu rytöläjä tuossa pihalla, kun on tuossa purettu tuo Honda, mutta se mua vähän niinku häiritteepi tuossa nuin, mutta se, että mä en saa sitä ennen kuin mä oon tuo Opeli saanut pihalle ja siitä purettua itelle kaikki mitä tuo Hondaan tarvii. Ja sitten pannaan nuo paskat sisään sinne ja ei muuta kuin nostaa tuo tai soittaa tuonne romutalliin ja näin. Ja hakekaa se loppurovi pois. Sitten saadaan nuo paskat pois. Tyttö jotakin hakkaa tuolla. Joo, niin tosiaan niin vielä jatkaa tässä niin sen verta ropinoita niin. Se olisi vähän tätä ohjelmaa pihallakin. Poika järjestikö? Se on innokkana käsisahalla kaatanut noita, niin mä ajattelin, nuo pilikkos osaan tonne liitteriä kuivamaan ja sitten vois tuolta liitteristä mitä on ollut jo tuolla tovi-aikaa, niin vois vähän tonne laittaa katokseen ja tällä ja vähän näitä pihoja muutenkin kattua kondikseen, niin saadaan homma pyörimään. Jodii, ja nyt on käyty taas, että mamma saa tehdä näitä hyllyjä. Porraa reijät muihin ja näin, niin täällä tulee. On se kova tekee näitä käsitöitä. Se on kyllä hyvä niissä. Ja en tarkoita tämmöisillä käsitöillä sitä käsityötä. Vaikka täytyy sanoa, että se on kuitenkin mun mamma, niin ei oo siinäkään valittamista. Mutta että en oo sillä, että se on paska niissä käsitöissä, mutta se, että ne nyt ei kuulu ihan kaikille. Tuli vaan semmonen kaksimielinen ajatus tuossa noin. Tämä nyt tässä häärää. Mäkin on vähän ADHD, että mä häärään aina ees taas täällä menemään ja tiedä, että mille. Niin joo, nyt me aletaan vähän haukkaamaan ja sitten jos sitä suuntautus tonne pihalle päin. No niin. Uunimunakasta tekkiin toissa päivänä, niin se syövä loppuu sämpylä. En tehnyt ruisleipää, kun sämpylä ja sitten lasiin maitoa. Niin jos näillä nyt jaksaa sitten pihalle lähteä touhuun. Niin päivämällä tehdään sitten kalapuikkoja, riisiä ja hollantikastiketta siihen kaveriksi. Niin me ollaan pihalle tultu ja siirrettiin tytön taideteos tähän näin ja tehtiin tommonen NS-linna tuohon ja nyt mä alakoin tuolta noita halakoja vähän pienentää ja ajattelin tuoda tuohon grillikatokset tonne penkkien alle niitä ja tyttökin tekee jotakin. Niin saa siihen, kato, kun alkaa kevät aurinko paistaa, niin ne männyt alkaa näppärää sitten kuivaa siinä, niin on sitten grillipuita, kun kevät aurinko paistaa. Siinä koivuakin. Mä toin tuonne ja sitten tuonne, niin kato, kuivaa vähän puuta, niin saa, mutta nyt olisi semmonen, katoppa, projekti homma. Tämä laittaa tonne ylös. Ylös tai mä en tiedä, tarviiko se olla ylläälläkään välttämättä jossakin. On se komian näköinen, kun pannee tohon ylälautaan sen kiinni. Tämä sarven, niin saadaan vähän tunnelmaa siihen. Ensi talvena sitten laittaa jouluvalot siihen kuule. Täällä alkaa vähän, sitten ajattelin vähän siivasta tätä ite sirkusta täältä, kun täällä on vaikka mitään lehtiä ja paskaa. Niin. Nää. No terve. Mä tein oikeesti banaani, koska mulla tuli sille banaanin ja peittelin sen ja siitä kasvaa banaanipuukko. Okei. Kasvaa vettä reiniin sitten. Mitä nää nyt meinasit tehdä? Mä osaan, että se kasvaa banaanipuukko.
Okei. Meinaatko sä linnaa rakentaa vai mitä meinasit tehdä? Odotan, että banaanipuu on iso. Jaa, sulla on nyt banaanipuu kasvaa siellä. Jaa. No niin. Mä otin sormella yhden banaanipalan siitä ja mä kasvatin tän sinne. No niin, se on hyvä. Taisin nuo pojan puut tuonne yhteen pinkkaan. Se halus vissiin itse ne karsia nuo pikkupuut, niin se saapi ne sitten itse karsia nyt tuolla metäsäkä. Risuttaa niin pihaa, jos pihalla karsii ne. Näin. Kyllä, mutta mä jatkelen tätä. Mä nyt saan jonkun puumi laittaa tuo grillipaika siistiksi. Niin mä alan sitä touhuan tässä. No niin. Sehän possaa hyvin tuon. Minua haluan lentokone! Onko? On. Jasakin menee lentokone. No niin, nyt se on siinä. Tämä meidän sarvi kiinni. Nyt jos alkaa siivua sitten tuo kota-alustan. Lentokone! No niin. Tuo passaa hyvin tuo. No niin. Nyt toin tommosen kevättuolijakkarasysteeminkin tuohon. Että voi tuossa istua auringolla sitten. Sitten kesällä voiko tuosta on sulanut lumeet, niin tuohon terssille kääntää vähän niinku toisinpäin, niin siinä pystyy sitten istua aika isommallakin porukalla. Ja Isi! Näytä sä näytät mun videota mun mökkiä. joo, minäpä näytän jo. Tyttö löysi tuosta itselleni. Siinä on nyt oksat ja kaikki tämmöset ja sillä on pöytä ja tommonen hakkuupölli jo istumapaikkana tuolla. Ja se on itselle tämmösen majan tehnyt. Tämä on hieno. Onko? Ja puita. On, tuo on hieno tuo. Sitten mä vähän tätä ulkosaunaa kävinkö. Mä hoksasin tuon pöytäjutun tuohon, kun kevät aurinko alkaa päin. Täältä vähän järjestelin paikkoja ja sitten vähän siistin lattioita. Ja sitten laittoin, mulla on tuo hieno mittari. Nyt mulla on 2 saunamittaria, niin voi katsoa, kumpi on oikeassa. Mutta tommonen on saunamittari mulla, niin sen laitoin seinään ja sitten tommosen koristeen tuonne ja näin, niin on vähän hieno. Tämä on kyllä tämä mamman tekemä tämä hieno. Tämä on kyllä niinkö viimeisen päälle. Tuo on hieno, tuo tonttusysteemi tuossa. Ja on täällä niinku kaikki siistiä. Lauteekki on joku tehnyt ihan kierrätystavarasta kohtalaisen viksun näköiset. En tiedä, joku pöliä tehnyt. Vähänhän se yrittää vissiin irvottaa tuosta, mutta ei anneta se häiritä. Kyllä ne vähän illääkö ne siinä. No, ihan hyvä. Mä ajattelin käsitellä nämä kesällä uudestaan jollakin harmaalla lauve, semmosella vahalla tai jollakin. Sitten saisi vähän viksumman näköiset. Joo, se aiko tuo mamma vissiin tuoda tuolta töistä tulleensa vähän makkaraa, niin ajateltiin paistaa makkarat tuossa nuotiopaikalla ja näin. Niin. On vähän kivemman näköinen sitten tuo nodepaikka ja näin. Tää joku työauto meni. Näin niin jo. Vähän tähän pihaankin
panostautua tässä. Tänään on ollut ihana päivä, siis sillai suoraan, kun sanottuna, kun aurinko paistaa ja se oli aamulla vähän pakkasta, mutta nyt on nollakeli. Nythän täällä jopa viihtyy hyvin. On tämmönen kyllä keväinen ilma. Keväinen ilma, että pilkkikeli olisi melkein ollut tänään. Näin, mutta vähän tuli laitettua nyt nuotiopaikkaa siistimmäksi ja kaikkia, että on kivempi touhuta ja tyttö teki tuohon rakennelmaan. Ja tästä aina välillä näihin pihoihinkin panostaa. Ja liiteriovi saa olla auki, niin sinne kato pääsee tuo auringonvalo, niin kuivaa puut ja missä täällä tytöllä kynttilä? Täällä sillä pallaa kynttilää pöydällä ja Minä tarvitsen. no niin, ota se. Ja täällä on tosiaan niin otin vähän tuohon eteen noita penkkejä ja sitten tekin tuohon vielä kolallisen, niin tuolta vähän kuivempaa makkaranpaistopuuta, niin mamma meinas makkaraa tuoda ja jotain kaupasta, niin saadaan paistaa sitten makkarat tuossa. Niin me ei ainakaan sitten vielä tarvitse tehdä niitä kalapuikkojakkaa, kun syövää sitten makkarat. Kun mä oon tytön kanssa kuitenkin ihan kohtuu hyvin syöty nyt tuossa aamupäivällä. Niin näin. Anna niitten olla siellä. Elä ota. Hontaprojekti saa ottaa nyt semmoista. Tää on mulla motivaatiota, mutta mä kuitenkin niin paljon sain tonne sitä lattiaa tehtyä tonne keulapäähän, että ei sen puoleen. Ja nyt ne valostuu ja paranee keliikki. Niin, ei sen puoleen sitten en ottanut vielä tälle päivää ressiä tästä, että katsotaan tuossa, että jos viikonloppuna sitten alkais hitsaileen tätä kotterua. Onhan tässä siis paljon vielä tekemistä ja hitsattavaa ja laitettavaa. Mutta siis niinkö siis sillä, että ei tämä nyt enää. Mä pahimmat oon saanut tuolta keulasta. Tietenkin nuo etuhommat pitää saada tuolta nuo tulipellistä sitten tulipelti umpeen. Mutta se nyt on sitten kun moottori on ja sähköt vetänyt ja nuo. Jäätätkö sä kantamaan? Au, käsi sattuu. No niin, viimeipä. Niin semmonen homma, että ei minä motivaatiota oo siis lopettanut tähän, mutta siis tänään on muuten vaan touhuillut tässä ja pitää sitä välillä tähän kotipihaan ja kotiinkin panostaa ja tytön kanssa tässä touhuillut ja sen kanssa tätä majaa hommaa vähän kaverina ja näin niin. Näin niin, että ollut kyllä pitkästä aikaa niin semmonen mukava touhuta pihalla ja kaikki, että kyllä nämä tästä. Ja vähän näitä kotiprojekteja tästä pihalta ja sai vähän siistittyä noita paikkoja ja tällain, kun ne on ollut vähän tuossa rempallaan. On kyllä ollut semmonen vähän, että on vaan löllöttänyt tuossa menemään ja näin, mutta nyt on taas, kun tuli tämmöiset mahtavat kelit, niin nyt on kyllä ihan mahtavaa ollut touhuta ja näitä kotipihahommia ja näitä. Onni. Alkaa motivoimaan tuossa. Sitten tosi viikkikin kyllä se siitä. On sinne Kuivaniemeen vielä montako päivää sinne. No onhan sinne useampi vielä päivä. Kuukausi. Kolme kuukautta. Vähän reilu 3 kuukautta vielä. Tai 3 kuukautta oikeastaan. Aika lailla alkaa olleen. Niin on siinä 3 kuukaudeksi aika sen tekemistä, mutta kyllä mä se sinne ajattelin tavoitella, mutta täytyy sanoa, että saa monia asioita pitää. Isi! No? Mä käyn nähdä videosta. Joo, kohta. Isi selvittää. Niin, onhan siinä niin siis paljon tekemistä kuitenkin, siis ajattele koneet istuttaa ja mulla on tämä ulkoilmatalli ja ne on keleistäkin kiinni nämä rakentamiset ja sitten kuitenkin niin pitää nyt vähän miettiä tuota rahahommaa ja tästä tulee kyllä niin budjettiauto tehtyä, mutta
Kyllä mä nyt on pyöritellyt tässä päässä, että jos kaikki menee niinkö vähänkään suunnilleen sillain, kun laski ja suunnitteli ja näin, niin kyllä me Kuivaniemessä oltais viivalla sillä, mutta tavoitteita pitää ottaa ja niitä pitää pyrkiä toteuttaa, että monta asiaa on vielä täällä ja kysymysmerkillä, mutta näin. Kyllä. Mutta joo, pitää jatkaa touhuja, että se ei ulkoilua. Tämä on niin mukavaa nyt olla. Kato! Ei saa kiusata kissa. En mä kiusaakaan, kun mä pidän vierasti. Joo, laske alas kissa. Niin, mä en nassu kissa. Laske vai alas. En mä tykkää. Joo. Se on meikä. Näetkö, onko nää mun majan? Laittaa aurinkolasit. Mä oon voileipä ja kahvia. Tulin nauttiin tähän. Kastuni. Tyttö on tuolla. Sillä on kans leipä. Se syö tuolla omassa majassa. Ja maitoa ja leipää. Mä oon pihan ruokaa tänään. Anteeksi ruokasuussa puhuminen. Joo, niin. Tälleesti. Täällä on mukava naatiskella. Ihan mukava tämmönen vapaa päivä. Tämmöisistä pienistä asioista ilo irti. Teki oikein kunnon kinkulla ja juustolla ja gaffet tähän. Joo, nyt odotellaan mamma, että se tulisi makkaroitten kanssa, niin ruvetaan pistää makkaranuotioon. Tai että maistuu kahvi hyvälle tässä pihalla. Vaikka on köyhä, niin pienistä asioista sitä nauttii. Pienistä asioista. Tämmöiset ne on. Tämä voi niinku sanoa, tämä on sitä elämän pientä semmoista eliksiiriä mulle. Omalla pihalla laavulla tässä ja pöydän ääressä juo kahvit ja voileipä. Välipala voileivät ja tällainen. Mä mietin, että olisi menty sisälle välipalalle ja tarkoitus tehdä sitä riisiä ja kalapuikkoja, mutta ei me tehtykään, kun mamma laittoi, että se tuo makkaraa, niin me paistetaan makkarat sitten tässä. No niin, me lähdettiin Joutessamme käymään päiväkävelyllä ja pulukkaveolla. On niin kyllä komia päivä, että mä oon mennyt kyllä niin ulkona. Me ollaan täällä puoli 11 tultiin. Kotiin tai pihalle ja ollaan siitä asti ja kello on 3. Ollaan kyllä oltu pihalla ihan urakalla. Joo, käytiin me tuossa 5 kilometriä tytön kanssa. Hilipasseen pulukan kanssa. Pitkin poiki ympäri ämpäriä. Näin ja sitten tommonen vanha taksikuski, kuka joskus kuskas meikäläistä kouluun, niin porisutti tuossa matkalla ja tällainen. Kyllä maalla on mukavaa. Meillä on ollut ihan tämmönen ulkoilupäivä. Just tuossa ohimennen katto, että eihän me olla oltuko semmoinen 4 tuntia jo ulkona kohta tässä, että mitä sisältä käyty hakkeen kahvia ja välillä vessassa. Muuten niin. Näin. Nyt ootellaan, että pitäis mammakin kohta päästä töistä ja tulla kotiin, niin päästään makkaran paistaa. Touhunut vielä sisälläkin. Iska paku. Ja niin, nyt sitä on tässä päivä kuukaroitu menemään ja alkaa ilta hämärtyä ja makkarat paistettu ja
Nää kyllä nyt jotain pientä ollaan saatu aikaiseksi tänäänkin. Ihan kiva ollut. Tuossa meni niinku ohi niin 5 tuntia. Vähän, eikä 5,5 tuntia oltu pihalla. Kyllä kai se jo alkaa. Nyt on makkaratulet hiipumassa ja laitettu hommat kassaa seuraavaa kertaa varten. Ja huomenna pitäisi töihin lähteä tuosta sylkemään ja näikkeen ja ei kai tässä nyt lähteä tonne sisälle lämmittelee vähän sen ja näin mä pistin varastot lukkoon ja kaikkia. Näin, katsotaanpa sitten huomenna saatais aloitella jotakin työvideopätkää vähän se pitkästä aikaa, kun töistä kuvannut pitkiä aikoihin videoita, niin sitä vähän työvideota kuvailis. Näin. Ei kai siinä. Tältä osalta Rallikomin Raatikainen kuittaa ja kiittää ja katsotaanpa, jos sitä tulisi työvideota.